Moikka, mä olen Karla ja akuuttilääketieteeseen erikoistuva lääkäri. Ja mulla on taustalla terveyskeskuspalveluiden lisäksi noin 1,5 vuotta erikoistumista akuuttilääketieteeseen. No tässä työssä parasta on työn monipuolisuus ja tämmöinen ennakoimattomuus. Et koskaan ei voi tietää, mitä päivä tuo tullessaan ja toisaalta tilanteet voi vaihtua hyvinkin nopeasti. Työ on vaihtelevaa ja hektistä ja palkitsevaa, sillä saa kohdata monenlaisia ihmisiä ja ihmistarinoita ja pääsee auttamaan akuutin hädän keskellä. Päätös erikoistua akuuttilääketieteeseen oli omalla kohdallani oikeastaan varsin helppo. Opiskeluaikoina kovin moni eri erikoisala tuntui tosi mielenkiintoiselta ja olisi ollut ehkä jopa vähän vaikea valita niistä vain yksi. Opiskelujen loppuvaiheessa, kun pääsi työelämään ja pääsi päivystämään, niin koin myös päivystyksen hyvin nopeasti omaksi jutuksi. Lopulta oikeastaan usean eri erikoisalan ja päivystyksen yhdistäminen toteutuu akuuttilääketieteessä parhaiten.